Noin. Hyvää huomenta kaikille. Tervetuloa teollisuuden palkansaajat ja työeläkevakuuttajat Telan yhdessä toteuttamaan ja järjestämään uutta kasvua etsimässä, millainen teollisuuspolitiikka palaa Suomeen ja Eurooppaan analyysin julkaisutilaisuuteen. Mä olen teollisuuden palkansaajien pääsihteeri Merja Jutila-Ruun ja toimin tämän tilaisuuden juontajana. Tilaisuus striimataan ja nauhoitetaan. Kysymyksiä voi esittää myös chatin kautta. Mutta lähdetään heti liikkeelle. Meillä on ensimmäisenä teollisuuden palkansaajien hallituksen puheenjohtaja Veli-Matti Kuntosen avaussanat. Ole hyvä, Veli-Matti. No niin, kiitoksia Merja ja tosiaankin tervetuloa kaikille teille läsnä oleville sekä myöskin etäyhteyden päässä tilaisuutta seuraaville. On aina hieno päästä teollisuuden palkansaajien puolesta ja tässä yhteydessä myöskin haluan kiittää Telaa yhteistyöstä niin avaamaan tämän edistyssarjan puitteissa tehtyjä tässä tapauksessa analyysiä, niin uutta kasvua etsimässä, millainen teollisuuspolitiikka palaa Suomeen ja Eurooppaan. Aihe on äärettömän tärkeä siinä mielessä, että millaista teollisuuspolitiikkaa meidän Suomessa pitäisi harjoittaa, jotta se on yhteiskunnallisesti ja Suomen kannalta niin parasta mahdollista. On tärkeää löytää hyviä ratkaisuja niin tuottavuuden, kasvun, työpaikkojen niin eteenpäin viemiseksi. Ja haluan tässä myöskin nostaa sen esiin, että kun teollisuuden palkansaajista on kysymys, niin näissä kysymyksissä ei myöskään pidä unohtaa työelämän laatua. Se on meille äärimmäisen tärkeä asia. Teolliset työpaikat niin on sillä tavalla myöskin tärkeää, että ne luo ympärilleen merkittävän määrän välillisiä työpaikkoja. Ja sen takia niin on äärettömän tärkeää pitää huoli siitä, että meillä on hyvin voimaa tuottavaa teollista toimintaa Suomessa. Oikein hyvää tilaisuutta teille kaikille. Kiitos. Oho, tämä tippui. Kiitos paljon, Veli-Matti. Sitten päästään tähän itse julkaisuun. Julkaisun kirjoittajat, Työn ja talouden tutkimuslaboren tutkimusohjaaja Ilkka Kiema ja ennustepäällikkö Juho Koistinen tulevat tähän haastateltavaksi ja heitä haastattelee Telan erityisasiantuntija Janne Pelkonen. Ole hyvä. Kiitoksia Merja. Toivotetaan tervetulleeksi meidän arvon tutkijamme. Ilkka Kiema, laboren tutkimusohjaaja ja ennustepäällikkö Juho Koistinen. Me pureudumme nyt seuraavaksi tämän uutta kasvua etsimässä teollisuuspoliittisen analyysin Suomen ja Euroopan unionin strategioiden analyysin tutkimustuloksiin ja toivottavasti jonkun verran myös teidän tutkijoiden mielenmaisemaan. Katsotaan, mihin päästään. Aloitetaan tästä koko teollisuuspolitiikka-termistä. Avataan sitä vähän lyhyesti tässä ajassa. Eli mitä se tarkoittaa teille? Onko siinä tällaista vähän niin kuin vanhahtavaa savupiipputeollisuuden henkeä vai miten se sopii tähän nykyiseen uusien teknologioiden aikaan? Juho, ole hyvä. Kiitos. Teollisuuspolitiikalla varmaan Suomessa on sitten tämmöinen hyvin perinteistä teollisuutta tukeva klangi. Ja sitten mitä mä ajattelen sitä, niin sitten se saattaa aika herkästi kääntyä tästä niin kuin englannin kielen sanasta industry, jolla me sitten niin kuin ajatellaan, että tämä viittaa nimenomaan teollisuuteen. Mutta ehkä sitten niin kuin tässä nykyajassa mä sanoisin, että toimivampi nimitys voisi hyvin olla tämmöinen niin kuin elinkeinopolitiikka, jolla sitten tuetaan hyvin laajalla skaalalla erilaisia teollisuuden aloja, ihan nyt sitten tässäkin käsitellyistä palveluista perinteisempään valmistavaan teollisuuteen. Ja sitten se, että se laajuus, mitä me katsotaan tässäkin raportissa, niin se herkästi
herkästi voidaan mieltää sitten tämmöisiksi niin kuin yksittäisiksi täsmätoimiksi, jolla voidaan tiettyjä toimialoja tukea, mutta sitten miten sitä ehkä sitten tässä EU-kontekstissa tulkitaan, niin ne saattaa olla hyvinkin laajoja tämmöisiä niin sanottuja horisontaalisia menetelmiä, joilla sitten pyritään saamaan niin kuin mahdollisimman laajalle se tämän julkisen vallan toimi, että sen saadaan aikaan se haluttu vaikutus. Oliko Ilkalla tähän? No ehkä sen verran, että tosiaan se kaikkein laajin määritelmä, mikä meillä taitaa olla siellä raportissa lukeakin, että se on niin kuin kaikki yrityssektoriin vaikuttavat toimet, jotka pyrkii vaikuttamaan siihen niin kuin rakenteellisesti, että oikeastaan sinne jää sitten ulkopuolelle lähinnä suhdannepolitiikkaa, että jos me tilapäisesti tuetaan vaikka laskusuhdanteessa rakennusteollisuutta, niin se ei tämän määritelmän mielessä sitten olisi teollisuuspolitiikkaa, mutta siinä hyvin laajalla skaalalla on monenlaisia toimia. Ja jos katsotaan, mitä tapahtuu Trumpin Yhdysvalloissa, niin teollisuuspolitiikka liittyy kaikkeen, jopa ulkopolitiikkaan. Mutta tämä onkin sitten seuraava kysymys, että kun teollisuuspolitiikka on tehnyt vähän tämmöinen Empire Strikes Back paluun politiikan teon ytimeen Suomessa ja Euroopassa, niin meidän globaali toimintaympäristö on muuttunut tässä niin kuin aika radikaalisti ja lyhyellä ajalla. Niin miten nämä globaalit tuotantoketjut ja monenkeskisen kaupan muutokset, kaikki nämä ja geopolitiikka, niin miten ne vaikuttaa siihen, että tuntuu jotenkin siltä, että se valtion rooli olisi tässä kasvanut, niin kysyn vielä, että miksi tämä teollisuuspolitiikka on tehnyt Suomessa ja Euroopassa paluuta näihin meidän yhteisiin strategioihin? Juho, ole hyvä. No tietysti tässä on sitten, mitä me paljon huomataan, että nämä kaksi asiaa käytännössä, että tämä geopolitiikka ja sitten kansainvälinen kauppa, niin ne alkaa olla enenevissä määrin sitten toisiinsa kytkeytyneitä, että niitä on aika hankala enää toisistaan erottaa, jolla sitten nopeasti näiden kahden vaikutus kasvaa sitten siinä niin kuin käsi kädessä, jolloin silloin kun me tehdään kansainvälistä politiikkaa, niin me herkästi myös tehdään kauppapolitiikkaa, joka sitten palautuu just tähän teollisuuspolitiikan välineisiin. Joo, että siis tietysti nämä monet syyt on aika ilmeisiä, että yksi on tosiaan se, että noin EU-tasolla tietysti, jos kaikki muut toimijat ryhtyvät harjoittamaan protektionistista politiikkaa, niin meillä ei ole tavallaan muuta vaihtoehtoa kuin itse ruveta toteuttamaan jotain teollisuuspoliittisia toimia siinä mielessä, että esimerkiksi tuemme omaa teollisuuttamme. Sitten on näitä tietysti tuossa meidän raportissamme keskeisellä siellähän on tämä Draghin niin kuin, raportti niin kuin, Euroopan maiden kilpailukykyongelmista ja kuten siellä nyt todetaan, niin esimerkiksi toimialan rakenne on EU:ssa ollut hyvin staattinen samaan aikaan kuin Yhdysvalloissa ne toimialat, joilla tehdään niin kuin eniten tutkimusta ja kehitystyötä, niin on vaihtunut, niin Euroopassa ne on pysyneet samat toimialat, lähinnä siellä on niin kuin autoteollisuutta ja tällaista. Ja tietysti voidaan ajatella, että niin kuin epäoptimaalinen toimialan rakenne on peruste siihen, että miksi se niin kuin yrittää valtio kääntää kehitystä toiseen suuntaan tai sitten tietysti vihreä siirtymä ja nyt sitten näiden sotilaallisten uhkien keskellä niin pyrkimys resilienssiin, niin nämä on tällaisia niin kuin uusia näkökohtia, jotka on jo ehkä muutamaa vuosikymmentä sitten tuntunut niin keskeisiltä. Kysyn nopean jatkokysymyksen, ehkä EU-asioita vielä myöhemmin lisää, mutta Suomi on aika pieni maa Euroopassa ja globaalisti, niin miten me pystytään vastaamaan tähän haasteeseen vai pitäisikö näihin EU-rakenteisiin integroitua enemmän? No, tietysti pienellä maalla on vähän niin kuin pienemmät muskelit tältä osin ja sitten, että jos vaikka sanotaan nyt sitten, että Saksaan rakennetaan miljardilla eurolla akkutehdas, niin varmaan sitten järkevämpää ehkä ostaa niitä
halpoja akkuja, kun sitten niin kuin yrittää samassa määrin kilpailla tässä asiassa. Ruotsissahan koitettiin akkuteollisuutta rakentaa. Joo, siinä on varmaan just tällaista niin kuin, epäonnistuneen teollisuuspolitiikan niin kuin, esimerkkiä. Mutta sitten tietysti niin kuin mitä Suomessa on hyvä tämän meidän tarkastelun perusteella, niin mihin on järkevää keskittyä, niin on sitten just tämmöisiä aloja, missä meillä ei ole ehkä samanlaista taakkaa, kuten Saksassa esimerkiksi, jossa se teollisuuden rooli on ollut niin merkittävä, jolla sen tukeminen tulee niin poliittisesti niin kuin tärkeäksi, että sitä pidetään yllä. Ja toinen on sitten tietysti tällaiset niin kuin, helpommin laajalle leviävät, jolla on tämmöisiä positiivisia ulkoisvaikutuksia, kuten koulutus ja sitten nämä tutkimus- ja kehityspanostukset, niin näitä aika helppo sitten kuitenkin perustella loppuviimein niin näiden teollisuuspolitiikan keinoina. Eli teollisuuspolitiikka voidaan ajatella myös hyvin laajana panostuksena yritysten toimintaympäristöön ja mahdollisuuksiin. Myös koulutuspolitiikka kuuluu sinne. Mutta zoomataan vielä sinne teidän tutkimuksen analyysin ydintulokseen mun mielestä. Eli te olette vertaillut Suomen teollisuuspoliittisia TKI-strategioita EU-vastaaviin. EU:ssahan on nähty nyt tämän ja edellisen vuoden aikana todella paljon näitä visioita ja strategioita. Niitä toteutetaan jo nyt, katsotaan mihin asti siellä päästään, mutta mitkä ne on ne Suomen ja sitten näiden EU-tason strategioiden ne suurimmat erot? Joo, tosiaan mehän yritimme kiteyttää sen vähän sillä tavalla, että yksi ilmeinen ero on esimerkiksi se että yksi keskeinen ero on tietysti niin kuin ylipäätään se, että pyrimmekö ensisijaisesti horisontaaliseen teollisuuspolitiikkaan parantamaan kaikkien yritysten toimintaedellytyksiä vai onko kyse siitä, että me mietimme, että mille toimialalle ensisijaisesti pitäisi niin kuin niitä valtion tukitoimia suunnata. Ja sen EUn kilpailukykykompassin pohjanahan toimii tämä Mario Draghin raportti, jossa nimenomaisesti luetellaan tällaisia niin kuin keskeisiä toimialoja, joista se tuottavuuskasvu voisi lähteä. Esimerkiksi on tärkeää, että saada edullisempaa energiaa ja siksi olisi tärkeää satsata energiantuotantoon. Kun taas siellä Suomen vastaavissa politiikka-asiakirjoissa otimme sieltä niin kuin edustavaksi politiikka-asiakirjaksi Suomen nykyisen hallituksen tämän niin kuin teollisuuspoliittisen strategian, ja siellähän painotetaan näitä niin kuin horisontaalisia toimia, että kaikkien yritysten toimintaedellytyksiä on parannettava. Sitten tämä vähän vastaava ero näkyy siinä, että mihin niin kuin suunnataan näitä tutkimuskehityspanoksia, että siellä Suomen strategiassahan mainitaan, että pitäisi lisätä niiden yritysten määrää, jotka harjoittavat tutkimus- ja kehitystyötä, kun taas siellä EU-asiakirjoissa painotetaan sitä, että niitä rahoja pitäisi nyt keskittää niihin kaikkein kunnianhimoisimpiin hankkeisiin ja että Eurooppaan pitäisi saada jotain samantapaista kuin tuo Yhdysvaltojen Defense Advanced Research Projects Agency, eli suomalaisten sanottuna DARPA, jossa on kehitetty sitten ihan tällaista huipputeknologiaa. Sieltähän muun muassa alun perin internetkin on kotoisin. Ja sitten me nostetimme kolmanneksi asiaksi tosiaan nämä työmarkkinakysymykset, että kun siellä EU-asiakirjoissa nähdään hommat näin, että työelämää ja työelämään osallistumista pitäisi kehittää ensisijaisesti sitä kautta, että tehdään työelämästä houkuttelevampaa. Siellä mainitaan esimerkiksi asiallinen palkkataso ja riittävä lastenhoito ja riittävä vanhustenhoito, jotta ihmisillä olisi edellytykset käydä töissä, niin Suomessahan siellä on ei niinkään porkkanaa, vaan keppiä näissä hallituksen nykyisissä toimissa. Että ehkä siinä meillä oli tällä tavalla 3 selkeää pointtia, jotka me näimme ensisijaisina niin kuin eroina. Jolle vielä jatkokysymys, että Suomessa on perinteisesti ajateltu, että markkinat hoitaa resurssien myös rahoituksen allokaatiota. Toki historiassa myös teollisuuspolitiikalla ja kohdennetulla toimilla ollut iso rooli. Niin miten sä näet tämän asian, että
miten nämä sitten valinnat, Euroopassa niitä on tehty näitä avainteknologioita ja toimialoja, niin miten Suomessa, niin kun, se on nyt niin kun horisontaalista, jaetaan rahaa, niin miten siihen vertikaalisuuteen päästään, että kuka oikeasti sitten päättää tai ohjaa, että mitkä ne avainsektorit ja toimialat, teknologiat on, mihin TKI-panostuksia esimerkiksi kohdennettaisiin. Eli kuka tekee valinnat? No siihen olisi vastaus, niin tässä oltaisiin varmaan keskustelussa muista aiheista, mutta lähtökohtaisesti varmaan tämä markkinaehtoisuus tässä rahoituksessakin on hyvin toivottava piirre, ja sitten lähtökohtaisesti niin kuin julkisen rahan ja se vivuttava puoli olisi siinä se mun näkemyksen mukaan tärkeä, että julkinen raha antaa enemmänkin mun näkemyksen mukaan tässä sitä tukea sitten näille yksityisille pääomarahastoille ja sille, että sitä kautta voidaan sitten todennäköisesti kuitenkin välttää niitä täysin niin kuin pahimpia huteja. Ja Ilkalle vielä, niin tässä on viime aikoina puhuttu paljon siitä, että kun Suomen taloudessa joku näkymätön jarru, voiko olla, että nämä teollisuuspoliittiset painotukset voi olla tämmöinen jarru. Ja sitten jatkokysymys vielä, että se yksi todella mielenkiintoinen havainto myös teidän tutkimuksessa on se, että missä Suomen tuottavuus jää jälkeen muista Pohjoismaista, niin siellä on nämä kuuluisat tietointensiiviset palvelut. Eli se on tiedon analyysiä, muuta hyödyntämistä, ohjelmistojen kehitystä, kaikkea tätä fintechkiä, näin. Niin jos tämä on se niin kuin ero tässä tuottavuudessa, niin miten tietointensiivisiä palveluita sitten voitaisiin teollisuuspoliittisin toimin tukea? Mä voin tähän näiden tietointensiivisten palveluiden osalta, mä voin vastata, se oli ehkä enemmänkin se mun vastuualue tässä. Kuten me huomataan siinä aika tämmöisellä niin kuin makrotason tarkastelulla, niin tämä on ollut silleen ihan selkeä trendi sitten kuitenkin kehittyvissä talouksissa länsimaissa, että tämä teollisuuden rooli sitten tästä kokonaistalouden arvonlisästä tasaisesti pienentynyt. Ja Suomessa se sitten, niin kuin, kuten hyvin tiedetään, niin 2000-luvun lopulla, 2008 ja siinä kieppeillä, niin se osuus pieneni huomattavasti sitten tämän niin kuin Nokia- ja matkapuhelinteollisuuden romahduksen myötä. Mutta sitten nämä niin kuin tietointensiiviset palvelut, joihin me sitten lasketaan tässä näitä rahoituspalveluita, lakipalveluita, sitten tätä ammatillista ja tutkimuksellista palveluita. Se on hyvin laaja kirjo, eikä sitä niin kuin ehkä ihan mielekästäkään käsitellä täysin tämmöisenä niin kuin monoliittina. No, mutta joka tapauksessa niin näiden rooli on sitten niin kuin suurimmissa tämmöisissä kehittyneissä talouksissa, niin se on tasaisesti kasvanut. Ja se, että näiden rooli on kasvanut tässä niin kuin voimakkaasti viimeisen, sanotaan, vajaan 30 vuoden aikana, niin ei nyt sinänsä tietenkään perustele sitä teollisuuspolitiikan roolia, koska jos niiden niin kuin rooli kasvaa ihan tälleen organisesti, niin miten sitä sitten enää sekoittamaan. Mutta me voidaan tietysti havaita sitä, että esimerkiksi Suomessa sitten verrattuna vaikkapa Ruotsiin, niin näiden tuottavuus on jäänyt aika merkittävästikin jälkeen, joten me siinä voidaan hyvin perustella ehkä jonkinnäköistä, niin kuin, onko esimerkiksi koulutuspolitiikka, ohjaako se oikealla tavalla sitten näitä tukeviin ammatteihin. Toisaalta sitten tämmöisten pienten, niin kuin näiden startup ja sitten myöskin ehkä tällaisten vähän kehittyneemmässä vaiheessa olevien niin kuin scale-up-yritysten niin kuin rahoitukseen on niin kuin hyvä kiinnittää myös huomiota, että siellä on ilmeisesti ihan sitten niin kuin täysin alkuvaiheessa niin meillä on ihan hyvin saatavilla rahoitusta, mutta sitten siinä niin kuin kasvun seuraavalla askeleella niin rahoituksen saatavuuteen olisi hyvä kiinnittää huomiota. Kyllä, ja nämä uudet teknologiat on sitten ohjelmisto, kehitystä muuta, niin ne leviävät myös niin kuin perinteiseen teollisuuteen. Jos katsotaan autoteollisuutta, niin se on ihan yhtä paljon melkein ainakin sähköautoissa ohjelmistoa, kun se on sitä hardwarea. Näin, mutta Ilkalle niin näistä Eurooppa-strategioista vielä, ja mainitsit Mario Draghin.
ohjelman tässä ja sitten sen niin kuin jatkosuunnittelun. Siellä on muun muassa tämä kilpailukykyrahasto, joka on nyt tulossa tähän monivuotiseen rahoituskehykseen. Ehdotus tällä hetkellä noin 450 miljardia euroa. Jos katsot näitä niin kuin strategioiden pohjalta, niin tätä mittakaavaa, millaisia panostuksia teollisuuspolitiikkaan, kilpailukykyyn tarvittaisiin, niin onko tämmöinen 450 miljardia, toki siellä on muutakin, mutta niin kuin koko luokaltaan, niin onko nämä näitä haasteita vastaavia, nämä EU-tason tämän hetken rahoituskuviot? Näkisin näin, että vastaus riippuu paljon siitä, että mitä niillä rahoilla tehdään, että siis sinänsähän tuossa mainitsemassasi Draghin raportissa esitetään niin kuin ihan kunnianhimoisia ja järkeviä ajatuksia, eli että rahoitusta isoille ja kunnianhimoisille hankkeille, että tuo esikuvana aiemmin mainitsemani yhdysvaltalainen DARPA-tutkimusverkosto, sehän toimi nimenomaan niin, että se niin kuin antoi rahaa isoille hankkeille, joiden sisällä sitten tutkijoille jäi aika suuri vapaus tehdä, mitä he itse halusivat, että se periaatteessa kytkeytyi puolustusteollisuuteen, mutta siellähän tehtiin kaikkea muuta mahdollista ja sillä oli hyvin tärkeä rooli siinä, että Piilaakso sellaisena kuin se nykyään tunnetaan ylipäätään syntyi, että se visiohan siellä, mikä motivoi sitä kilpailukykyrahastoa ja siihen sisältyvää tätä Horizon Europe-ohjelmaa on juuri tämän tyyppinen, että on isoja hankkeita ja sitten ne vievät niin kuin kohtalaisen autonomisesti teknistä kehitystä eteenpäin ilman, että siihen mikään niin kuin EU-byrokratia yksityiskohtaisesti puuttuu. Se on sitten toinen kysymys, että onko EUlla edellytykset toteuttaa tätä hienoa visiota, että se voisi käsitykseni mukaan olla järkevä, jos nämä hienot tavoitteet toteutuisivat, mutta se jää kyllä nyt nähtäväksi, että onko se totta vai ei. Ja jatkokysymys vielä. Te kiinnititte tutkimuksessa huomiota myös EU-tason sääntelyyn ja myös niin kuin tietointensiivisten palveluiden näkökulmasta, niin tämmöinen nopea, ehkä vähän kärjistetty kysymys, niin onko Elon Musk oikeassa, kun hän sanoo, että EU sääntelee digijätit hengiltä myös potentiaaliset omat digijättinsä? No kyllä tässä voi olla tietty oma pointtinsa ja nimenomaan siltä kannalta, että ehkä niin kuin puuttuu EU-poliitikkojen ja virkamieskunnassakin ehkä niin kuin kunnollinen osaaminen siitä, että millaista sääntelyä me tarvittaisiin. Että nyt kuitenkin on niin, että niiden digijättien kannalta se arvokkain pääoma, mitä he voivat saada, on toki tieto ihmisten käyttäytymisestä, vaikkapa mitä me eurooppalaiset, mitä me haemme tuolta netistä ja mitä me ostamme ja miten nämä tiedot kytkeytyvät toisiinsa. Ja tällä hetkellä me jaamme tätä tietoa ilmaisiksi ulkomaalaisille. Ja ensin ollaan tehty sääntely, joka on toiminut aika huonosti. Tällä hetkellä sitten tuota sääntelyä ollaan purkamassa, mutta ei oikeastaan varsinaisesti ratkaise sitä varsinaista ongelmaa, että me jaetaan tämä arvokkain pääomamme, eli tieto meidän käytöksestäni ilmaisiksi ulkomaille, että semmoinenkin kysymys tietysti herää tässä, että jos toteutuu se huono skenaario, että nyt Yhdysvallat, niin kuin me emme ole enää sotilaallisesti heidän kanssaan samalla puolella, eikä meidän kannata ajatella sitä puolta, niin pitäisikö sitten vaan tylysti tehdä sellaista sääntelyä, joka nimeltä mainiten ei-EU-alueella toimivia näitä digijättejä sääntelisiä, joka ei vaan koskisi mahdollisia omia digijättejä sitten, kun niitä tulee syntymään. Tämä on minusta ihan mielenkiintoinen kysymys. Emmanuel Macronhan on puhunut näistä European Champions, että pitäisi suosia. Että niin kuin Europe first ja täällä pitää myös pitäisi suosia enemmän niin kotimaisia EU-kotoperäisiä yrityksiä, mutta
tähän mennessä ainakin törmännyt EUn kilpailulainsäädäntöön. Sitä ei ole lähdetty muuttamaan. Mennään lopuksi vielä niin teollisuuspolitiikkaan laajasti ottaen ja myös yritysten toimintaympäristöön ja siihen, kuinka paljon ja sitten minkä laatuista työvoimaa, muun muassa koulutustasoltaan, niin yrityksille olisi tarjolla, jotta esimerkiksi nämä kunnianhimoiset Suomenkin TKI-strategian tavoitteet ja teollisuuspolitiikat niin voitaisiin toteuttaa, että sitä työvoimaa on. Niin kysyisin vielä teillä oli myös tällainen huomio, että Suomen strategioissa pyritään niin kuin enemmänkin nostamaan työllisyysastetta ja siellä on ehkä enemmän keppiä kuin porkkanaa ja EU-tasolla on mietitty enemmän sitä työelämän houkuttelevuutta myös. Niin onko tässä niin millaisia painotuksia te haluaisitte nähdä tämän niin kuin työmarkkinoiden suhteen teollisuuspolitiikassa? No mä voin ihan lyhyesti aloittaa ainakin, että työllisyyspolitiikka Suomessa hyvin herkästi sitten kytkeytyy niin kuin julkisen talouden kestävyyteen liittyviin kysymyksiin ja sitten ehkä se myös heijastuu aika nopeasti tässä teollisuuspoliittisessa strategiassakin, mitä sitten tässä luettiin aika tarkasti, mutta sitten taas niin kuin tämä EU-näkökulma korostaa sitten just tätä rakenteellisempaa työvoiman osaavuutta ja sitten sen saatavuutta. Eli tässä ehkä just soisi sen, että Suomessa myöskin painokkaammin se työvoiman saatavuus ja työllisyyspolitiikka myös muuttuisi tähän niin kuin tämän kilpailukyvyn kysymykseksi. Joo, että se niin kuin, tuosta olen pitkälti samaa mieltä, että ja tietysti nyt kun tässä pitkän tähtäimen kilpailukyvyssä on kyse siitä nimenomaisesti tuottavuuskasvusta ensisijaisesti, niin tietysti sellainen työllisyyspolitiikka, jossa ensisijainen tavoite on vaan niin kuin nostaa työllisyysastetta miettimättä sitä, millaisia nuo työpaikat olisivat. No siinä tietysti voi olla tosiaankin valtion taloutta tasapainottavia motiiveja tai sitten ihan sosiaalipoliittisia motiiveja, että ihmisillä olisi mielekästä tekemistä, mutta eihän se tähän työn tuottavuuteen varmaankaan, sen hidasta kasvua se ei varmaankaan nopeuta, vaan kenties jopa päinvastoin, koska silloinhan ne työpaikat ovat väistämättä varmaan aika alhaisen tuottavuuden työpaikkoja, mitä syntyy. Hienoa. Tähän työmarkkinakulmaan on hyvä lopettaa. Kiitän meidän arvon tutkijoita hienosta tutkimuksesta ja toivomme, että keskustelu jatkuu. Ja seuraavaksi pääsemme kuuntelemaan kommenttipuheenvuoroja. Kiitoksia. Kiitos Jannelle hyvin vedetystä haastattelusta. Nyt meillä on tosiaan pyydetyt kommenttipuheenvuorot. Jos yleisöllä on kysymyksiä, niin odottakaa vielä hetki. Pääsette kyllä esittämään sitten kysymyksiä julkaisun kirjoittajille. Mennään pikkusen eri järjestyksessä kuin mitä ohjelmassa luki. Ensimmäiseksi meille tulee kommentoimaan Elinkeinoelämän tutkimuslaitos Etlan tutkimusjohtaja Jyrki Aliyrkkä. Ole hyvä. Joo, hyvää huomenta kaikille omasta puolesta ja kiitos Ilkka ja Juho hyvästä raportista. Mun mielestä on hienoa, että te olette tehnyt tämän raportin ja tosissaan tämä teollisuuspolitiikka on tehnyt uuden nousun. Ja mun mielestä tuo keskustelu oli erittäin hyvä ja siinä oli tätä terminologiaakin käyty läpi, koska se on mun mielestä se on tosi paljon muuttunut. Että jos mennään 5 vuotta vielä taaksepäin, niin se oli puhuttiin elinkeinopolitiikasta ja nyt sitten se on tavallaan muuttunut vähän niin kuin synonyymiksi. Niin, että nyt puhutaan teollisuuspolitiikkaa, vaikka tarkoitetaan käytännössä samaa asiaa. Se, mikä on kuitenkin aidostikin muuttunut, on nämä valikoivat toimet, mistä tekin tuossa äsken puhuitte paljon, että se niiden horisontaalisesti, eli kaikkia yrityksiä koskevan, mihin Suomen elinkeinopolitiikka on mun mielestä painottunut, niin sen rinnalle on nyt tullut tämä valikoiva politiikka. Katsotaan, onnistuuko mä tätä käyttämään. Onko se oikea kaukosäädin? Joo. Niin on tullut tämä valikoiva politiikka, ja tämä ei koske tosissaan Suomea myöskin. Kyllähän semmoista on harjoitettu aikaisemmin. On väärin sanoa, että sitä ei olisi ollut Suomessa
jos mennään 10 vuotta sitten taaksepäin, mutta se painopiste on ollut. Mun mielestä mä tosissaan nostin pari juttua tästä, mitkä mun mielestä oli erityisen kiintoisaa, ja tämä vertailu EUn ja Suomen teollisuuspolitiikan strategioiden kesken on mun mielestä ilman muuta se yksi kiinnostava asia, koska Suomi ei tee sitä omaa politiikkaansa pullossa, vaan muut tekee omia toimia. EU tekee kokonaisuutena omia, Saksassa tehdään omaa, Italiassa tehdään omaa, sitten EUn ulkopuolella Iso-Britannia on pari vuotta sitten julkaissut oman teollisuuspoliittisen strategian, ja siinä mielessä on tosi tärkeää, että katsotaan sitä, mitä muut tekee. Ja niin kuin tuossa nostin tuohon esiin, minkä tekin sanoitte siinä, että siinä Suomen strategiassa painottuu kumminkin ne niin kuin yleiset toimet. Ja se ero, siinä on jonkinmoinen ero siihen EU-hun, jossa niitä valikoituja toimia on. Se vaikeus on tietenkin siinä se, että meneekö ne valinnat oikein. Kun maailma on täynnä kiiluvasilmäisiä pääomasijoittajia, jotka etsii parhaita tuottomahdollisuuksia, parhaita kasvumahdollisuuksia, ja heillä on omat rahat kiinni siinä vielä, ja naapurikin ehkä, niin onnistuuko se poliittinen päätöksentekijä tässä niin kuin paremmin löytämään niitä kohteita? Mutta sitten on niitä perusteita, mitä tuossakin tuli hyvin esiin keskustelussa, markkinapuutteita, asioita, mitä ne markkinat eivät hoida hyvin. Ja se luo se, mä jotenkin ainakin omat silmälasit, niin mä että kyllä se kumminkin on hyvä katsoa nimeä, että missä niitä markkinapuutteita on, mitä ne markkinat eivät ehkä hoida sillä tavalla, kun se on koko yhteiskunnan kannalta etu. Tästä Suomen strategiasta tosissaan, niin se on painottunut, se tärkein valikointi, että vaikka niissä toimissa ne itse toimet ovat hyvin pitkälle sitä yleistä elinkeinopolitiikkaa, niin se tärkein valikointi on se kohde siinä. Että sehän painottuu nimenomaan teollisuuteen. Se on nimenomaan teollisuuspoliittinen, että siinä palveluista puhutaan hyvin vähän. Ja näin ei mun mielestä tarvitsisi olla. Mutta se on valinta. Se on valintoja voi tehdä, mutta se on nimenomaan se tärkein valikointitoimi, että se on teollisuutta. Ja just niin kuin tuossa keskustelussa äsken tuli hyvin esiin, niin se saattaa vähän olla niin kuin käännösvirheistä. Tämä industry tarkoittaa sekä toimialaa että teollisuutta. Ja tämä tosissaan tästä luonteva jatko, mistä tekin keskustelitte tuossa äsken, on nämä tietointensiiviset palvelut, mitkä nostin tuohon muutaman niistä esimerkiksi. Tosissaan ICT-palveluja, rahoitusta, konsultointia, lakiasioita ynnä muuta. Se, mikä mun mielestä niissä on, tai on kaksi asiaa, mikä niissä on niin kuin kiinnostavaa, on se, että monista, viimeisen voi sanoa, että ehkä 20 vuoden aikana näistä tietointensiivisistä palveluista, niistä on tullut yhä enemmän semmoisia, että niillä voidaan käydä kansainvälistä kauppaa. Eli se toi tradable-sana viittaa siihen. Kun aikaisemminhan ajateltiin, että palvelut on sellaisia, mitkä on sekä paikkaan että aikaan sidottuja. Ja nyt noissa tietointensiivisissä palveluissa on paljon semmoista, millä voidaan aidosti käydä kauppaa. Suomi voi niitä viedä, mutta yhtä lailla niitä tuodaan tänne. Että se kansainvälinen kauppa, niistä on tullut, niitä voidaan viedä ja tuoda rajojen yli. Ja toinen on sitten se, että niissä monissa on digitaalisuus läsnä ja se digitaalisuus taas sitten luo mahdollisuudelle skaalautuvuudelle. Ja skaalautuvuus tässä on siis sitä, että kustannukset ei kasva samassa suhteessa kuin tuotot. Ja tällä tavalla niistä tulee niin kuin, mahdollisia tuottavuuden lähteitä. Nyt en malta olla kyllä mainitsematta yhtä asiaa tuossa, mikä siellä raportissa oli. Nyt en muista, että oliko se siinä EU-kohdassa vai missä se täsmälleen oli, mutta siinä puhuttiin näistä niin kuin teknisistä aloista, luonnontieteellisistä. Se oli tämä STEM-termi, en nyt muista mistä sanoista se täsmälleen tulee. Se, mikä mua itse vähän aina välillä, mitä mä nyt sanoisin, ihmetyttää tai ehkä näin, niin Suomen keskustelussa aika harvoin mainitaan sana myynti ja markkinointi. Se arvonlisä realisoituu vaan sillä, jos ne nerokkaat tuotteet, huipputuotteet, palvelut, mitä ne ikinä onkaan, että ne menee kaupaksi. Jos ei ne mene kaupaksi, se arvonlisä, potentiaalinen arvonlisä ei realisoidu. Ja se T&K-asia, Suomen edelleen, jos me katsotaan T&K
Suomen tutkimus- ja kehitysmenot suhteessa BKT, niin se on EU:ssa suurin piirtein siellä 5. Ja Suomessahan se oli aikaisemmin siellä 1. Suomi ei mitenkään vähän siihen panosta. Niin voikin kysyä, että alisuoriudutaanko me siinä? Mun mielestä me alisuoriudutaan. No sitten se kysymys, että no miksi? No siihen mulla ei ole nyt vastausta, mutta voisin nostaa yhtenä asiana esiin. Onko niin, että siellä myynti- tai markkinointipäässä olisi se ongelma enemmän kuin siinä teknisissä? Molempia tarvitaan, mutta onko se niin, että meidän ongelmat on enemmän siellä myynnin puolella? Tämä on nyt kysymys, mikä jätän vastauksetta, mutta toivottavasti teillä on siihen, tai tämä herättää keskustelua. Mä huomaan, mun pitää vähän kiristää aikataulua. Mä menen sitten vähän nopeasti. Aikaisemmin tosissaan meillä oli tämä globalisaation aikakausi, missä näille valikoidulle toimille peruste oli se, että onko markkinapuutetta vai ei. Ja sitten jos on, niin sitten sillä mentiin ehkä politiikalla, koitettiin sitä paikata. Ja nyt tässä viimeisen muutaman vuoden aikana on tullut uusi tämmöinen peruste, on tämmöinen niin kuin geotalous, geopolitiikka, että onko geotaloudellista riskiä. Ja sillä voidaan perustella, että vaikka markkinat muuten toimisi hyvin, että oltaisiin tuolla oikeassa alakulmassa tuossa nelikentässä, niin sitten se, että jos siihen sisältyy joku riski, se, että meillä on iso riippuvuus jostain tai me ollaan altistuneita sille muiden maiden ehkä painostukselle, niin se voi luoda sitten peruste tai on luonut perusteen sille, että silti tehdään politiikka toimii. Ihan lopuksi, niin kuin teilläkin keskustelussa tuli, niin tärkeää on se, että mitä tehdään ja sitten, että onko sillä oikeasti sillä toimella vaikutusta. Voidaan yrittää teollisuuspolitiikalla toimilla tehdä jotain ja sitten kyse on siitä, että no onnistutaanko siinä. Tässä on sitten muutama kohta erilaiseen kansainväliseen kirjallisuuteen perustuen siitä, että millä nyt ehkä voitaisiin lisätä sitä todennäköisyyttä, että tulee niitä myönteisiä vaikutuksia. Ja nyt näiden toimien teho riippuu osalta niin kuin kohdentamisesta ja kannattaa niitä toimia suhdata markkinoille, missä on kilpailua. Löysä raha laiskistaa aina. Et kannattaa suuntaa niitä toimia alalle, missä on kilpailu, missä ne yritykset kilpailevat edelleen ja heillä on kannuste toimia tehokkaasti. Sitten toinen kohta, että yleensä tämmöiset pitkäjänteisemmät ohjelmat toimii ja lyhytaikaisemmat ei. Et lyhytaikaisesti voidaan saada joku myönteinen vaikutus vähäksi aikaa ja sitten kun se tuki loppuu, palataan siihen, missä oltiinkin. Eli pitkäjänteisyys. Ja sitten on myöskin jonkunnäköistä näyttöä siitä, että ne myönteiset vaikutukset tulee yleensä enemmän pienempien yritysten kuin suurempien kautta. Tämä on mitä kirjallisuus maailmalta kertoo. Yksikään näistä ei koske Suomea, tai siis Suomessa ei tämän tyyppistä ole tehty, mutta tämä tulee niin kuin maailmalta. Ja ihan lopuksi tosissaan tämä nyt sitten, että mitä muut maat tekee, on tosi tärkeää, että te olette katsoneet sitä, mitä Eurooppa tai EU tekee, ja sitten kun muut maat tekee yksilöllisiä toimia, niin se voi osittain tehdä tyhjäksi ehkä sen, mitä me ollaan tekemässä. Tai ainakin vaikeuttaa sitä. Jos ajattelen nyt vaikka, että jos me halutaan, että meidän vienti lisääntyy, ja sitten samaan aikaan me tiedetään, että Kiinalla on jo pitkään ollut tämmöinen Made in China 2025 ohjelma, missä he pyrkivät nimenomaan pääsemään eroon ulkomaisesta riippuvuuksista, eli hankaloittamaan vientiä Kiinaan. No vastaavasti Yhdysvallat näiden tullien seurauksena, niin meidän tavaravienti, meidän ja melkein kaikkien muiden maiden tavaravienti vaikeutuu sinne. Ja sitten kyse tulee siitä, että jos me halutaan sitä vientiä, no minne sitten? Kun on ainakin 2 tahoa, jotka heittää hyvin niin kuin jarrua rattaisiin tai hiekkaa rattaisiin, niin sitten kannattaa miettiä sitä, että no mihin sitten yritetään. Mutta hyvä, nyt mä oon käyttänyt oman aikaisen. Kiitos vielä tekijöille ja kiitos tästä tilaisuudesta. Kiitos paljon, Jyrki. Seuraavaksi meillä olisi sitten SAK:n pääekonomisti Patrizio Laina. Ole hyvä. Joo, kiitos paljon kutsusta. Oliko se klikkeri, lähtikö se matkaan vai ? Ai se on tämä? Okei. Ei olekaan tällaista tullut vastaan ennen. Jes. Mennään asiaan heti. Eli johtopäätöksestä mä oon hyvinkin samaa mieltä kuin tässä raportissa on esitetty. Eli tämä geopolitiikka on luonut perusteita tälle valikoivalle teollisuuspolitiikalle ainakin aiempaa enemmän. Sitten tässä raportissa mainitaan myös tämä, että tutkimus- ja kehityspanostukset, niin niiden yritysjoukon lisääminen
sijaan niin tarvitaan ennemminkin sitä, että pyrittäisiin kohdentamaan niitä resursseja jotenkin järkevästi. Että se, että heitetään vaan, roiskitaan vähän kaikkialle, niin se ei välttämättä toimikaan kauhean hyvin. Ja siitäkin mä oon ihan samaa mieltä. Ehkä tässä voisi vielä nostaa se, että tässähän panostetaan tosi paljon tätä T&K:ta ja korkeakouluosaamista. Niin tietenkin sitten esimerkiksi näiden teknologioiden diffuusion kannalta niin olisi oleellista panostaa myöskin sitten ihan vaikka ammatillisen koulutukseen ja niin kuin ylipäätään osaamisen nostamiseen yhteiskunnassa. Että se ei ole ainoastaan sitä korkeakoulutusta, mitä tarvitaan. No, työelämän houkuttelevuutta lisättävä eikä sosiaaliturvaa heikennettävä. Se on tässä niin kuin kanssa yksi sanoma, mikä tulee siitä samaa mieltä. Ja sitten tietointensiivisissä palveluissa on paljon potentiaalia. Eli aika pitkälti samaa mieltä, mitä tässä raportissa on esitettykin asioista. Mutta sitten jos katsotaan jotain nostoja tästä, että ehkä millä tätä voisi vähän päivittää, niin ensinnäkin se, että tilannekuva on jonkun verran muuttunut, että me ajatellaan olemamme pieni ja viennistä riippuvainen avotalous. Aiemmin tämä ehkä piti paikkansakin, mutta ei nyt enää voi sanoa näin mun mielestä ainakaan. Suomessa viennin BKT-osuus on tippunut jo euroalueen keskiarvon alapuolelle selvästi, 10% suurin piirtein. Ja syynä ei suinkaan ole se, että meillä jotenkin vienti olisi romahtanut tai vienti ei vetäisi mitenkään erityisen hyvin, vaan syynä on se, että muissa maissa vienti kehittyy tai vienti on kasvanut. Ja niin kuin näkyy tuosta, niin nuo kaikki palkit Suomessa on suunnilleen saman korkuisia silloin eri vuosilta. Tämä on TEMin tästä teollisuuspoliittisesta strategiasta tämä kuvio. Ja tässä mun mielestä aika hyvin näkyy se, että melkein kaikissa maissa tämä viennin osuus on pikemminkin kasvanut ja Suomessa se on jäänyt sitten vähän niin kuin paikalleen polkemaan sinne 40% hujakoille. Eli ei olla erityisen, että euroalueen alapuolella. Sitten siinä esimerkiksi Suomen oikealla puolellakin on Saksa, joka kuitenkin on iso maa, missä ajatellaan, että yleensä sisämarkkinat silloin vetää, että viennin osuus olisi niin kuin ikään kuin luontaisesti paljon pienempi. Mutta siitä huolimatta Saksassakin vienti on jo suurempi kuin Suomessa. Ja sitten se, mikä meillä on ollut ehkä ongelmana, mikä tässä raportissakin mainitaan, nojaten toki tuonne ehkä toiseen raporttiin, Antti Alajan raporttiin, että viennin kokonaisarvon kehitys perustuu ikävä kyllä aika paljon jalostusasteeltaan matalan jalostusasteen tuotteisiin ja kuinka niillä menee. Eli se ei ole mitenkään ihan kauhean mairittelevaa Suomen näkökulmasta tällä hetkellä. No sitten jos katsotaan tätä niin kuin vientiä laajemmin, että miksi meillä tavallaan vienti on jäänyt siihen polkemaan 40%. No tämä ei ole se syy, eli kustannuskilpailukyky. Että kustannuskilpailukyky rikkoo oikeastaan, en tiedä kaikkien aikojen ennätystä, mutta ainakin EU-jäsenyysajan ennätystä, jos se nyt jonkinlainen vertailukelpoinen joukko on tai vertailukelpoinen ajanjakso on. Ja toki tästä löytyy jotenkin eri mittareita, mutta enpä ole löytänyt vielä sellaista mittaria, mikä sanoo, että kustannuskilpailukyky olisi erityisen huono. Etlastakin taidettiin olla, että se on vähintään keskitasolla, jos katsottiin vähän vaihtosuhdekorjattuna tätä, mutta sitten jos katsottiin tällä perinteisellä, eli nimelliset yksikkötyökustannukset, niin siellä myönnettiin, että historiallisen korkealla tasolla. Eli tämä ei ole se syy. Kustannuskilpailukyky on vetänyt niin kuin oikein hyvin Suomessa tai on todella korkealla tasolla, mun mielestä jopa liian korkealla siinä mielessä, että tämä on toteutunut, kysynnän puute on toteutunut Suomessa ja tämä on se kaikista suurin kasvun este. Ja jos katsotaan, tämä on siis EK:n suhdannebarometristä, mikä on suurin kasvun este, niin kysynnän puute on ollut melkein jatkuvasti. Tuolla näkyy kivasti nuo kriisit, finanssikriisi, eurokriisi, koronakriisi ja sitten on elinkustannuskriisi. Ja elinkustannuskriisi on pahin, niin kuin näkyy tässä. Ylivoimaisesti suuri. Kertaakaan on menty yli 50 ja nyt ollaan yli 50 pysytelty siellä. Se on vähän heilunut, mutta joka tapauksessa on reilusti yli 50 ja näin suuri kasvun este on tämä kysynnän puute ollut. Ja kyse ei ole edes vientikysynnästä tässä, että vaikka vienti ei nyt erityisen hyvin vetänyt, kuitenkin vienti on kasvanut tässä viimeisen parin vuoden aikana. Eli kyllä tämä kotimarkkinakysyntä on ennen kaikkea se syy, miksi meillä menee näin huonosti tällä hetkellä. No, miten tämä liittyy sitten teollisuuspolitiikkaan? Ehkä tässä mä yritän kutoa umpeen sitä, mikä tässä raportissakin tulee mun mielestä niin kuin hyvin esille. Eli se, että meillä niin kuin harjoitetaan työmarkkinapolitiikkaa aika erilaista kuin mitä EU:ssa ja mitä tämä ehkä nykyinen ympäristö vaatisi. Eli tästä EU-kilpailukykykompassissa oli ihan hyvä lainaus tuosta, että tuottavuutta täytyisi parantaa siirtymällä kohti innovoinnin kärkeä ja panostamalla osaamiseen, eikä suinkaan suitsimalla palkkoja. Että se on niin kuin hyvä tässä huomata, että mitä tässä EU-kilpailukykykompassissa pyritään. Ja Suomessa on tehty täysin päinvastoin. Ajatella, että suitsitaan palkkoja, niin menee hyvin, saadaan kustannuskilpailukyky ylös. Ja tämä on toteutunut, mutta meneekin sitten
No surkeasti voisi sanoa oikeastaan, jos ollaan niin kuin aika suoraan puhutaan tällä hetkellä. Et monissa tilastoissa ollaan EUn häntäpäässä tai sitten kärkipäässä, jos työttömyydestä puhutaan. Sitten nämä hallituksen työmarkkinaheikennykset, sovittelijan käsien sitominen, sosiaaliturva ja niin edelleen, niin nämähän tietenkin heikentää palkansaajan neuvotteluasemaa ja sitä palkkakehitystä. Tässä edes jollain tavalla taisi olla mun mielestä perusteltavissa, jos elettäisiin niin kuin 10 vuotta sitten takaisin maailmassa. Eli silloin, kun vielä elettiin semmoisessa tilanteessa, että kustannuskilpailukyky todella oli niin kuin ikään kuin se merkittävä tekijä viennin osalta, niin siinä tilanteessahan tämä niin kuin olisi toiminut ainakin jossain määrin hyvin. Ei varmasti tällä palkansaajapuolella olisi tästäkään tykätty silloin, mutta edes jollain tavalla tätä olisi älyllisesti voinut silloin mun mielestä perustella. Mutta nyt geopolitiikka on muuttunut aika merkittävästikin, mikä tässä aiemmin on tuotu esille. Tullittuet ja diilit on tätä muuttanut, eli vientimenestystä ei suinkaan määrittele. Ei eletä enää semmoisessa liberaalissa markkinataloudessa, että globaali kilpailu ratkaisee ja niin edelleen, vaan on tullut näitä esimerkiksi tulleja. Valtion tuet on valtavia, ne määrittää sitä, että kuka vie minkä verran. Ja sitten tietenkin nämä erilaiset diilit, mitä nyt ennen kaikkea Trumpin kanssa tässä nyt on solmittu, mutta toki monien muidenkin kanssa tehdään näitä diilejä jatkuvasti, kauppasopimuksia syntyy. On se sitten myös Mercosuria ja muita alueita. Eli nämä on niitä selvästi enemmän määrittävämpiä tekijöitä kuin se kustannuskilpailukyky. Eli loogisestihan tästä seuraa väistämättä se, että kustannuskilpailukyky määrittää vientimenestystä selvästi vähemmän kuin aiemmin. Ja mitä pitäisi tehdä, niin on sitten tavallaan se, että pitäisi panostaa osaamiseen niin kuin tässäkin, eli pyrkiä siihen laatukilpailukykyä parantamaan. Ja nimenomaan tässä hyvä huomata se, että pelkkä tutkimuskehitys ja TKI-panostukset ei yksinään riitä, vaan tarvitaan myöskin osaamisen parantamista, koska muutenhan sitä syntyy pullonkaulaksi tämä osaaminen. Ja sitten ennen kaikkea tämä kysynnän lisääminen, eli tämä on ikään kuin edellytys myöskin sen teollisuuspolitiikan onnistumiselle, että on jotain kysyntää. Ei voida lähteä vaan siitä, että lisätään tarjontaa ja sitten ikään kuin kysyntä tulee jostain taivaasta tipahtaa, koska se ei tipahda. Ja se on niin kuin tässä nähty, että sitä kysyntää pitäisi tässä pyrkiä jotenkin lisäämään. Millä sitä lisätään on sitten se oma hyvä kysymyksensä, koska finanssipolitiikka, no ei oikeastaan mitään mahdollisuuksia, enää velkajarru tulee ja EU-säännöt sitoo ja niin edelleen. Eli finanssipolitiikka on käytännössä sidottua tästä nyt seuraaviksi 10 vuosiksi todennäköisesti eteenpäin. Että sieltä ei varmaan tule mitään erityistä, ellei tämä muutu jotenkin täysin radikaalisti tämä niin kuin ajattelutapa Suomessa ja toki myös Euroopassa vähän laajemmin. Rahapolitiikka, siitä nyt ei voida päättää, että EKP päättää siitä. Toki voidaan olla onnekkaita ja EKP laskee meille edullisesti niin kuin korkoja sopivaan tilanteeseen ja niin edelleen. Sieltä voi tulla kysyntää lisää, mutta se on sitten vähän niin kuin onnenkantamoisia. Ja mitä itse voidaan tehdä, niin sitten mä nyt laitoin vähän provosoivastikin tähän tulopolitiikka, että se on tietenkin mahdollista. Eli miten meillä palkat kehittyy ja liittyen siihen kilpailukykykompassiin, että tavallaan ainakaan näitä palkkoja polkemalla, niin tavallaan ei sillä saada tuloksia aikaiseksi, vaan nimenomaan sillä työelämän houkuttelevuudella. Eli vähintään siinä mielessä pitäisi pyrkiä niin kuin kääntämään tämä kelkka täysin ympäri, eli pyritään parantamaan sitä työelämää, eikä heikentämään. Halutaanko sitä nyt sitten kutsua tulopolitiikaksi, niin ei tietenkään tarvitse kutsua, eikä tarvitse tehdä välttämättä mitään keskitettyjä päätöksiä ja niin edelleen. Mutta se, että me voidaan kuitenkin vaikka lainsäädännöllä parantaa niitä edellytyksiä, mistä palkoista sovitaan oikeudenmukaisia työehtoja, vähentää työmarkkinarikollisuutta ja niin edelleen. Että se on tietenkin mahdollista. Mutta päätän tähän. Kiitoksia. Kiitos paljon, Patricia. Seuraavaksi meillä on sitten viimeinen pyydetty kommenttipuheenvuoro. Sen meille tulee pitämään työ- ja elinkeinoministeriön kansliapäällikkö Timo Jaatinen. Ole hyvä. Kiitoksia. Kuuluuko tämä? Joo. Kiitoksia kovasti kutsusta ja kaikista aiemmista puheenvuoroista. Mulla ei ole kalvon kalvoa, kun mä ajattelen, että mä kommentoin käytettyjä puheenvuoroja vähän tätä isoa kuvaa muutenkin, kun vedin tätä Suomen teollisuuspoliittisen työn, tämän strategian työtä. Ja alkuun yhdyn kaikkiin edellisiin puhujiin siitä, että iso kiitos tästä teollisuuden palkansaajien ja Telan yhdessä tekemästä työstä. Tämä on erittäin tärkeä lisäpanos tähän keskusteluun ja tämä, niin kuin tässä jo todettiin, ei saa jäädä tähän. Mä luulen, että me ei olla ehkä ihan vielä tajuttu, kuinka ison murroksen keskellä me ollaan, jossa teknologia menee eteenpäin ja maailma menee taaksepäin ja kovaa vauhtia molemmat. Ja me lähdettiin tekemään tätä strategiaa tietysti sen takia, kun hallitusohjelmassa luki näin, mutta se, kun lähdin sitä työtä vetämään, niin tunnistimme sen, että tämä ei voi olla sellainen, että me tehdään paperia, se on siinä, koska tämä maailma muuttuu alta. Tämä työ käynnistettiin silloin syksyllä
syksyllä 23 ja valmistui vuosi sitten joulun alla. Ja olimme täysin tietoisia siitä, että on kaksi asiaa, mitkä tulee muuttumaan. Toinen on, että Yhdysvalloissa vaihtuu presidentti ja toinen, että meillä on aloittanut uusi Euroopan komissio, jonka tarkemmasta ohjelmasta ei ollut tietoa. Mutta se, että me oltaisiin jääty odottelemaan sitä, niin me tehtäisiin tätä strategiaa nyt. Sen sijaan me ajateltiin, että tehdään se siitä näkökulmasta, että saataisiin tämmöinen kokoava kehikko, ymmärtäen, että tämä on eteenpäin menevä prosessi. Ja näin se työ sitten tästä lähtökohdasta tehtiin. Ja kun sitä tehtiin, niin tunnistettiin myös se, että samaan aikaan on koko joukko muita hankkeita. Tässä on paljon puhuttu työmarkkinauudistuksista. Me käytiin keskustelua, että sisällytetäänkö ne tähän työhön. Todettiin, että sisällytetään, mutta sehän ei ole itse asiassa tässä kokonaisuudessa ollenkaan niin isolla osalla kuin tässä keskustelussa, minkä tietysti ymmärrän järjestävästä seurasta liittyen, mutta esimerkiksi ympäristöluvitus, mikä on erittäin tärkeä meidän investointien kannalta, otettiin tähän, vaikka se on oma prosessinsa, niin kuin oli nämä työmarkkinauudistukset. Otettiin TKI-rahoitus, joka menee tinin kautta omana prosessinaan. Otettiin yritysrahoituskokonaisuus ja energia- ja ilmastostrategia niin, että koitettiin saada tämmöinen kehikko, jota me toivotaan, että se kestäisi. Että kun tulee seuraava hallitus, niin ensin ei tarvitsisi lähteä niin kuin miettimään sitä, että mistä tässä on kysymys, että mitä kaikkea tämä pitää sisällä. Ja mä toivon, että tämä kehikko voisi elää. Ja tästä syystä todettiin myös se, että tehdään tämä horisontaalisena, että emme ota kaikkien yksittäisten toimialojen vertikaalisia tarpeita tähän, koska sitten tämä paisuu, se on nytkin jo aika iso, kun se on kattava, mutta tätä vertikaalisuutta ei voi, niin kuin tässä keskustelussakin on todettu, niin millään välttää tässä maailmanajassa. Ja toinen on se, että sitten päädyttiin siihen, että viedään se selontekona eduskuntaan, jotta saadaan tuotua tämä teollisuuspolitiikka tavallaan niin kuin vähän laajempaan keskusteluun. Ja se oli hyvä, että tämä kävi aika laajan myllyn läpi eduskunnassa viime keväänä. Ja siitähän seuraa se, että tehdään seuranta ensi vuoden loppuun. Ja nyt meillähän oli tässä työssä sitten tämmöinen ohjausryhmä, joka oli huomattavan laaja. Siinä oli tietysti paljon valtionhallinnon eri toimijoita, mutta myös sidosryhmiä. Esimerkiksi Teollisuusliitto, Akavaa, elinkeinoelämän järjestöjä. Ja tällä porukalla on myös sitten nyt kokoonnuttu noin puolivuosittain katsottu, että hetkinen tämä meidän strategia on, että mitäs tämä uusi komission agenda oikeastaan on suhteessa tähän ja näitä kokoontumisia jatketaan. Et mä näen tämän niin kuin prosessina. Tämä ehkä tästä niin kuin asiakirjapuolesta. Mutta sitten jos mennään tähän maailman tilanteeseen, josta voisi puhua paljon, niin kyllä meidän niin kuin tämä teollisuuspolitiikka on tullut takaisin ja se on tullut tämän geopolitiikan kautta ja rajusti. Ja kyllä musta oli hyvä toi, mikä Jyrkillä tuossa oli, että tämä on nyt semmoinen maailma, josta on vaikea pitää. Tämä on väkisin tuonut sen, että valtioiden rooli tässä tulee vahvistumaan. Se, että me ajatellaan, että me voisimme luoda hyvän horisontaalisen maailman, jossa on niin kuin hyvä yhteiskunta, hyvä toimintaympäristö ja sitten me panostetaan oppikirjojen mukaisesti tutkimukseen ja kehitystoimintaan ja sitten meillä on kunnon kilpailulainsäädäntö, vapaa kauppa ja sitten parhaat yritykset porskuttaa ja saadaan korkeata arvonlisää ja olemme onnellisia tässä globalisaation laajenemisessa. Nyt tämähän on täysin murtunut tämän geopolitiikan myötä. Ja tämä valitettavasti tulee meidän todennäköisesti pahempaan suuntaan. Ja tätä teollisuuspolitiikkaa katsotaan eri maissa ja alueilla näiden geopoliittisten silmälasien läpi. Ja kun me ollaan tässä ja meillä on ollut nämä driverit, puhdas siirtymä ja digitalisaatio, mitkä on hyvät ja pysyy varmasti siellä, vaikka jenkit ovat irrottautumasta tästä puhtaasta siirtymästä, Kiina ei ole. Ja digitalisaatio taas jatkuu ja siitä kisaa käydään kaikkialla. Mutta sitten on tullut tämä turvallisuus ja riippuvuudet. Me ollaan Eurooppana riippuvaisia turvallisuuden osalta Yhdysvalloista. Oltiin monet energian osalta Venäjästä ja sitten kriittisten arvoketjujen ja monenlaisen teollisen tuotannon osalta Kiinasta. Ja miten me nyt sitten rakennetaan meidän uusi eurooppalainen
teollinen vahvuus niin, että me näitä riippuvuuksia kaikkia pystytään vähentämään. Ja tämä tarkoittaa, että me tullaan väkisin myös näihin vertikaalisiin kysymyksiin. Ja sitten kun me ollaan osana EUta, EU on meille vahvuus, se on meille sisämarkkina, se on meille kauppapoliittinen toimija, mutta myös amerikkalaisin ja kiinalaisin silmin se on pahin mahdollinen ongelma. Niin kuin tästä uusimmasta kansallisen turvallisuuden strategiasta selkeästi ilmi. Ja sehän on ihan ymmärrettävää. Yhdysvallat ja Kiina haluaa vahvan pelurin EU:n pois. Ja sitten mitä Suomi tekee tässä osana EUta ja mitkä ratkaisut löytyy EUn kautta, ja mitä meidän pitäisi tehdä sitten kansallisesti itse. Niin nämä on musta niin kuin äärimmäisen isoja kysymyksiä. Mehän ollaan tunnistettu sitten näitä toimialoja. Me nähdään tiettyjä diilejä. Tässä meillä on jo esimerkiksi telakkateollisuudessa menee hyvin, on parempi tilanne kuin ennen. Meillä tulee puolustus ja kaksikäyttö, siellä on mahdollisuuksia. Datakeskukset on oma kysymyksensä. Sitten semmoiset, mitkä on edennyt huomattavan hitaasti, on sitten tämä meidän perinteisen teollisuuden vähähiilistäminen, vety, mineraaliklusteri. Mutta se, että vaikka meillä on tässä strategiassa nämä niin kuin horisontaaliset välineet, niin silti me tullaan valitettavasti tarvitsemaan näitä vertikaalisia. Ja sitten, mikä tässä on valtion rooli, kun me ollaan tilanteessa, että valtio on kuitenkin rajalliset resurssit tehdä. Tämä on aika ikävä tilanne, kun sitten me ei haluta lisätä näitä eurooppalaisia välineitä. Ja kaikki tämä, mitä puhuttiin EU-rahoituksestakin, niin tavoite on kuitenkin, me tiedetään vuoden päästä, että mikä tämä tuleva rahoituskehys on. Nykyistä rakennetta pidetään hyvänä, mutta entäs jos se koko karsitaan, niin mikä sieltä lähtee pois? Miten nämä sitten rahoitetaan, jos ei ole eurooppalaisia välineitä, niin sen vastinparina on sitten jo nähtävissä oleva valtion tukisääntöjen löperöityminen ja epäterve kilpailu. Ja sitten me ollaan tässä niin kuin keskustelussa, iänikuisessa keskustelussa entistä laajemmin näistä yritystuista, että mihin meidän pitää rahaa laittaa. Mä en näe tässä teollisuuden ja palveluiden välillä ristiriitaa, koska teollisuus käyttää paljon palveluita ja teollisuuden omasta toiminnasta iso osa on palveluvientiä. Tässä oli hyvä nosto näistä tietointensiivisistä palveluista. Varmasti siellä on paljon mahdollisuuksia, mutta esitän myös pienen vastakysymyksen siitä, että mahtaakohan se olla alue, missä tuo tekoäly saattaa vaikuttaa niin kuin kaikkein nopeiten. Sitten työelämäasioiden osalta, kun nyt sen teollisuuspoliittisen strategian lukee läpi, niin onhan siellä aika vahvasti kuitenkin sitten, että nämä työmarkkinauudistukset ei sitä dominoi ollenkaan, vaan siellä on jatkuva oppiminen, oppisopimuskoulutus, osaamistarpeiden kartoitus, maahanmuutto siinä määrin, kun se nyt tässä tilanteessa haluttiin kirjoittaa, että saatiin yhtenäinen paperi ja sitten myös tämä esimerkiksi ulkomaisten tutkintojen hyväksi lukemiset, tämän kaltaisia asioita osaavan työvoiman osalta, että kyllä mä puolustan sitä, että sillä tavalla se on niin kuin aika koherentti kokonaisuus. Eli summa summarum, iso kiitos. Mä toivon, että tämä keskustelu jatkuu ja mä luulen, että tässä joudutaan menemään vielä paljon syvempiin pohdintoihin siitä, että miten me täällä Suomessa pärjätään ja mitä me voidaan tässä valtiolta odottaa. Kiitos. Kiitos paljon. Kiitos kaikille kommentaattoreille. Saisinko Ilkka ja Juhon tänne eteen? Sitten olisi yleisökysymysten aika. Täällä varmasti on, jos on kommentteja, niin pidetään ne lyhyenä. Mieluummin kysytään kysymyksiä. En näe täältä. Myös chatin kautta voi kysyä, jos haluaa. Kuka haluaisi olla ensimmäinen täältä? Joo, Patrizio-lainen SAK:sta. Siis lähinnä ehkä kysyisin reflektointia näihin aiempiin kommenttipuheenvuoroihin, että ainakin tuosta omasta puolestani se, että miten te näette tämän kysynnän merkityksen. Enkä tarkoita tässä nyt sitä suhdannepolitiikkaa, vaan nimenomaan, voisiko sanoa, pitkäjänteisempää kysynnän ylläpitämistä, vaikkapa investointipolitiikalla. Että miten te näette sen merkityksen yhteydessä tähän teollisuuspolitiikkaan ja sen onnistumiseen? Nimenomaan tässä niin kuin teollisuuspoliittisessa strategiassa, mitä tarkastellaan, ja jossain määrin myös sitten tässä Draghi-raportissa, niin se painotus on ollut hyvin pitkälti tässä niin kuin, vientikysynnässä. Ja sä varmaan viittaa tässä nyt kotimaiseen kysyntään sitten kuitenkin jossain määrin. Niin se, miten me ollaan tässä nyt sitä tarkasteltu, niin se kyllä kytkeytyy hyvin pitkälti sitten edelleen tähän niin kuin ehkä aavistuksen sun kritisoimaan pieniä avotalousargumenttia, niin kyllä näissä niin kuin kaikissa lähtökohtina on se, että tämä teollisuuspolitiikka sitten johtaa suurempaan tähän viennin BKT-lisää.
Ja sitten tuossa, mitä säkin näytit, että siinä oli laitettu vuodet 2010, 2022 ja 2023, niin tavallaan sitten mikä mun luenta näistä niin kuin raporteista on kuitenkin se, että näillä esimerkiksi tällä teollisuuspolitiikalla kuitenkin halutaan päästä siihen aikaan, mikä oli silloin 2000-luvun alussa. Että jos silloin katsotaan sitä viennin PKT-suhdetta, niin se olisi ollut huomattavasti korkeampi. Ja sitten siellä on niin kuin sen euroalueen oikealla puolella on sitten kuitenkin nämä niin kuin tällaiset jonkinnäköiset ideaalimaat, mitä Suomi sitten aina täällä niin kuin poliittisessa keskustelussa viitataan, että siellä olisi niin kuin Ruotsi, Tanska ja Alankomaat. Niin tällä tavoin tämä on niin kuin mun tulkinta tästä, että tämä kotimaisen kysynnän kasvattaminen teollisuuspolitiikan toimin, niin mä en oikein niin kuin, mä en näe siellä sellaista sitä olemassa olevaa sisältöä, vai mitä Ilkka ajattelee? No mun täytyy myös sanoa, että mä näkisin sen näin, että se kysynnän lisäys tulisi pikemminkin ehkä sitten mahdollisesti sen teollisuuspolitiikan, suunnatun teollisuuspolitiikan seurauksena, että niin kuin tietysti jos yleisesti työn tuottavuus kasvaa, niin oletettavasti siinä sitten kasvaa sen yrittäjän voitot ja palkansaajien palkatkin ja sitä kautta kasvaa kysyntäkin, että ehkä mäkään en näe sitä ihan sitä kysyntäpolitiikkaa erillisenä politiikkatoimena, ainakaan joka kuuluisi teollisuuspolitiikan alaan. Päivä. Joo, kiitos Ville Kopra Akavasta. Ehkä nimenomaan tähän liittyen niin kuin semmoinen, mitä aina välillä itse olen miettinyt, että yksi asia, mihin nyt kuitenkin panostetaan aika paljon, niin on tämä puolustusväline, teollisuus ja puolustushankinnat. Että onko se niin kuin yksi osa tätä meidän tämänhetkistä tai tulevaa teollisuuspolitiikkaa, tai pitäisikö sitä jotenkin analysoida, miettiä vähän niin kuin omanaan, että siinä varmasti kaikki yhtä aikaa panostaa ja kysyntä tavallaan kasvaa, ainakin tuohon Patrizion kommenttiin liittyen, niin se on yksi paikka, missä kysyntä tavallaan kasvaa. Mutta mihin sitten ja millä tavalla ne investoinnit, hankinnat kohdistuu, voiko sillä olla niin kuin tämmöisessä kansallisen teollisuuspolitiikan näkökulmasta joku rooli? Oletteko sitä miettinyt näissä yhteyksissä? No mä näkisin sitten niin kuin tämän puolustusteollisuuden niin kuin tärkeimmän roolin on se, että sitten niin kuin toimitetaan mahdollisimman kyvykkäitä puolustusvälineitä ja sitten, että se ei välttämättä nyt, mun mielestä se suhdannepoliittisesti se ei ole mikään kovin toimiva elvytyskeino ja mä niin kuin, mun mielestä tärkeintä siinä olisi se, että tämä EU-sisämarkkina alkaisi toimia tämän osalta ja sitten tämä niin kuin puolustusteknologia ei olisi tällä lailla tämmöinen näin fragmentoitunut, mitä se tällä hetkellä on. Että mä näen kyllä niin kuin tämän puolustusteollisuuden rooli ihan keskeisesti siitä kautta, että se niin kuin tarjoaa mahdollisimman niin kuin toimivaa turvaa ennemmin kuin että se olisi tämmöinen sitten kuitenkaan mikään merkittävä kasvuajuri. Mitä Ilkka, onko sulla? No periaatteessa samaa mieltä. Tietysti teknologinen kehitys on yksi kokonaisuus, että kuten tässä jo kaksikäyttöteknologiankin mainittiin, niin tietysti varmaan se puolustusteollisuuden kehitys ajaa sitten teknologista kehitystä osin muillakin aloilla, että ehkä toi vaan tuohon lisäyksenä, mutta Jo 2 kysymystä on vielä pyydetty. Otetaan ne ja sitten mennään päätössanoihin. Joo, kiitos Juri Aaltonen Toimenliitto Ertosta. Ja oikeastaan kysyn siitä, että tuossa tuli esille, että paras tuottavuus, jos näin sanon, tai panos-tuotossuhde olisi, jos teollisuuspolitiikka kohdistuisi pienempiin yrityksiin kuin tänä päivänä, niin miten koette, että onko meillä kykyä yhteiskuntana suunnata meidän teollisuuspolitiikkaa sillä tavalla, että se kohdistuisi enemmän pienempiin yrityksiin eikä näihin perinteisiin isoimpiin? Tämä on hyvä kysymys, ja nimenomaan se valikointihan siinä on sitten se, muodostuu ongelmaksi varmaankin, että miten me tunnistamme ne järkevät kasvuyritykset, mutta kyllähän niin kuin varmaankin niin kuin, tutkimus- ja kehitysrahoituksen osalta meillä voisi olla
kriteerejä, että jos niin kuin Suomeen ollaan nyt tuomassa tätä mallia, jossa on niin kuin verovähennys ja sen roolia haluttaisiin kasvattaa, kun se on nyt aika vähäisessä roolissa, niin onhan meillä toki edellytyksiä siihen, että me mietimme, että olisiko sitten kuitenkin järkevämpää, että jaetaan niitä rahoja vaikka Business Finlandin kautta ja suunnataan niitä niille pienille yrityksille, joilla on edellytyksiä kasvuun. Mutta tietenkin se on haastavaa, että mikä on se järkevä suuntaaminen. Joo, tähän ehkä vaan lyhyesti voisi lisätä sen, että tämä hallinnollinen taakka esimerkiksi tässä sitten tämän T&K-verovähennysoikeuden käytössä, niin se on ilmeisesti aika huomattava, mikä sitten niin kuin nopeasti alkaa sulkea pois niin kuin pienempiä yrityksiä. Että sen osalta olisi kyllä varmaan niin kuin varaa parantaa. Oliko tässä vielä? Joo, mä voisin vielä kommentoida tuota puolustusta, koska musta se on, ja puolustus ja kaksikäyttö, koska musta se on äärimmäisen hyvä esimerkki siitä, missä me nyt ollaan ja miten tämä murros näkyy. Että jos me mentäisiin tavallaan, että ajateltaisiin 10 vuotta sitten silmälaseen, niin me kehiteltäisiin näitä, mitä meillä nyt on, hienoja puolustukseen kaksikäyttöön liittyviä, siis verkkoja, droneja, satelliitteja. Ja nähtäisiin, että nämä on korkeata teknologiaa ja hyvää bisnesmahdollisuutta maailmalla. Mutta hyvät ystävät, me tässä rakennetaan samaan aikaan TNT-tehdasta Poriin. Tässä tarvitaan kaikkea TNTstä satelliitteihin. Me tarvitaan Euroopassa terästuotantoakin. Meidän on pidettävä meidän eurooppalainen terästeollisuus kilpailukykyisenä. Ja sillä tavalla tämä maailma on muuttunut. Tässä on sekä, ja sitten kuitenkin sodistahan on aina, niin kuin, jos jotakin positiivista, niin niistä on lähtenyt teknologista kehitystä. Ja sitä kautta varmaan tulee juuri näin kaksikäytön kautta tätä siviilipuolta ja paljon mahdollisuuksia näille huipputeknologiayhtiöille. Mutta me tarvitaan tässä kaikkea tätä. Eikä pelkästään Suomi, vaan koko Eurooppa, jos me halutaan näitä riippuvuuksia vähentää. Ja sitten, jotta me saadaan ne vielä vähennettyä, me tarvitaan ne kriittiset mineraalit siihen, että tämä temppu tehdään, että tämä on tosi hankala ja siksi tämä agenda ei katoa aiheelta. Ja lopuksi sanon vielä, että oli hienoa, että meidän työtä tarkasteltiin rinnalla Mario Draghin työn kanssa kuitenkin. Niin kuin pääsi hyvään sarjaan ja sen voisi ehkä vielä Euroopan osalta sanoa, unohdin sen tuossa alkuun, että kyllä se jotakin kuvaa, että kun vuosi Draghin raportista, mä kuulin nämä luvut, mä en ole ihan varma, onko nämä 100% oikeat, mutta että kun vuosi Draghin raportista oli kulunut, niin 11% toimenpiteistä oli jotenkin niin kuin lähtenyt valmisteluja liikkeelle, omnibussit ja muut. Ja vastaavasti, kun Trump oli ollut puoli vuotta, niin puolet projekti 2025 oli toimeenpanossa. Oli sen sisällöstä sitten mitä mieltä tahansa. Ja tässä tämä toimeenpanokyky on meidän haaste Suomessa ja Euroopassa. No, kiitos paljon. Sitten meillä on päätössanat. Työeläkevakuuttajat Telan viestintä- ja yhteiskuntasuhdejohtaja Mikko Koskiselta. Ole hyvä, Mikko. Joo, kiitos paljon ensinnäkin teollisuuden palkansaajille tästä yhteistyöstä. Tämähän oli tämmöinen reilu vuoden mittainen projekti, jota saatiin yhdessä tehdä. Ja kiitos tutkijoille, kiitos myöskin meidän ohjausryhmälle. Tämä analyysihän on tutkijoiden tuote, jota ohjausryhmä oli kommentoimassa, mutta musta oli niin kuin erittäin mielenkiintoista olla mukana siinä ohjausryhmässä ja käydä näitä keskusteluita. Ja tämä mun mielestä tämä päiväinen keskustelukin osoittaa sen, että miten moniulotteinen tämä koko tematiikka on. Ja tuntuu, että me ollaan kuitenkin sitten vasta raapastu pintaa ja tämä keskustelu toivottavasti tästä eteenpäin jatkuu. Mulla on muutamia pointteja vielä niin kuin palaa tähän yleiseen keskusteluun siitä, että miltä tämä talouden dynamiikka näyttää. No tietysti Suomen ja Yhdysvaltain vertailu on äärimmäisen vaikeaa ja myöskin osittain niin kuin Suomen kalta epäreilua sen takia, että kyseessä on niin erilaiset maat. Mutta kyllä niin kuin itseäni jotenkin sykähdyttää se pohdinta siitä, että miten kuitenkin, jos katsotaan tätä 25 vuoden aikaperiodia, niin miltä ne yhdysvaltalaiset suuryritykset näyttää, ne talouden veturiyritykset tänä päivänä verrattuna siihen, miltä näytti 25 vuotta sitten. Ja kun me tuodaan se tavallaan sama analyysi Suomeen, niin kyllähän tässä niin kuin jonkinlainen niin kuin dynaamisuuden ja staattisuuden niin kuin ero on niin kuin nähtävissä. Sitten ehkä tämmöisenä laajennuksena vielä tähän tematiikkaan, että kun
tässä puhuttiin kuitenkin tavallaan valtion toimista ja julkisen vallan toimista ja investoinneista, niin ehkä se niin kuin Suomen ja Yhdysvaltain ero myöskin näkyy siellä niin kuin yksityisten pääomien puolella ja siellä, että Yhdysvalloissa pääomamarkkinat toimii ja Suomessa ne ehkä voisi toimia vielä paremmin, niin mitä sen suhteen tulisi tehdä? Me on paljon pohdittu sitä, että miten me voitaisiin houkutella näitä kansainvälisiä pääomia Suomeen entistä enemmän. Yhtenä sellaisena selkeänä kohteena näemme, että voisi olla tämä pääomarahastorakenteiden vahvistaminen Suomessa niin, että meillä niin kuin kotimainen raha ja kansainvälinen raha voisivat paremmin lyödä kättä päälle. Mutta pelkästään pääomillahan ei voida niin kuin kasvua työntää, että tarvitaan myöskin sitten muita tekijöitä ja ehkä semmoinen yksi huolestuttava piirre, täällä on tänäänkin näissä ikään kuin keskusteluissa ja alustuksissa nostettu esille tämä koulutuksen osuus ja merkitys, niin kyllä mä sitä myöskin korostaisin, että havahduttava kuva oli tämä Eurostatin tämän syksyn tutkimus, missä tätä nuorten koulutustasoa, korkeakoulututkinnon suorittaneita prosenttiosuuksia 25-34-vuotiaista, niin tämä Suomen 39% niin oli Länsi-Euroopan alhaisin. Et sieltä seuraavaksi tulee Serbia meidän ohi tulevina vuosina, koska me ollaan pysytty tällä samalla niin kuin suhteellisella tasolla nyt 25 vuotta. Et jotain täytyisi tehdä myöskin siellä koulutuksen puolella niin, että me saataisiin niin kuin sitä osaavaa työvoimaa, koska uskon, että sekä pääomat että sitten niin kuin osaava työvoima, niin tässä sitten kuitenkin on ne ajurit, jotka pitkällä aikavälillä sitä talouden dynamiikkaa, sitä kasvua, myöskin sitten tätä tänään teemana ollutta niin kuin teollisuuspolitiikkaa, elinkeinopolitiikkaa ikään kuin johdattaa. Ja vielä ehkä viimeisenä nostona sanon, että ymmärrän niin kuin politiikan realiteetit, mutta kyllä musta tämä meidän demografinen kehitys näyttää siltä, että kun me tiedetään, että meillä niin kuin 7 vuoden päästä on 100 000 peruskouluikäistä vähemmän. Se kuvastaa sitä suurta muutosta, mikä meidän niin kuin työikäisen väestön määrässä tulevina vuosina ja vuosikymmeninä tapahtuu, niin kyllä me tarvitaan työ- ja osaamisperusteista maahanmuuttoa. Ja olisi toivottavaa, että esimerkiksi seuraava hallitus niin ottaisi tämän sellaisena selkeänä kirjattuna tavoitteena, että asetettaisiin jotain numeromääräisiä tavoitteita myöskin sille työperäiselle maahanmuutolle, koska tosiaan demografia me tiedetään kuitenkin tästä jo aika pitkään eteenpäin ja ne yhteiskunnan haasteet on siinä, että miten me saadaan niin kuin työikäinen väestö osaavana tuottamaan meille sitä arvon lisää, jota sitten kaikki muut yhteiskunnan osat tarvitsevat. Näillä sanoilla niin tosi paljon kiitoksia tästä tilaisuudesta ja aktiivisesta keskustelusta ja niin kuin toiveena oli, niin keskustelu jatkukoon edelleen. Kiitos Mikko. Ennen kuin lopetetaan, niin mainitsen, että uutta kasvua etsimässä on ladattavissa teollisuuden palkansaajien verkkosivuilla osoitteessa tpry.fi. Paikalla olijoille on painettuja kopioita tuossa käytävällä. Sitten haluan kiittää kirjoittajia, ohjausryhmää, kommentaattoreita ja sitten erityisesti Telaa. Ja kiitos osallistujille ja hyvää joulun odotusta kaikille. Kiitos.